vanha uusi tapparalainen Arttu Ilomäki. Tulit täksi kaudesta takaisin Tapparaan, niin miltä paluu kotiin on maistunut? Ihan hyvältä on maistunut. Ei mitään. Kaikki on mennyt ihan hyvin tähän asti, niin on ollut ihan mukava tullut. Niin, olit aikaisemminkin, mutta silloin ei oikein peliaikaa irronnut toivotulla tavalla ja sitten menit lainalle Kalpaan. Niin uskotko, että se Kuopio-visit teki ihan hyvää? Kyllä mä uskon, se oli ihan hyvä reissu. Pääsi pelaamaan paljon ja näin ollen varmaan menee vähän eteenpäin pelaajana. Et se oli ihan hyvä reissu kyllä kaikin puolin. Sulla on monta kelpokautta ollut, mutta se ehkä se lopullinen läpimurto on vielä uupunut, niin onko tämä nyt se kausi, milloin siihen pyritään? Totta kai varmaan joka vuosi siihen pyritään, mutta se näy nähtäväksi, että miten pelit menee, mutta totta kai sitä yritetään. Mitä olet tehnyt sen asian eteen kesäharjoittelussa ja nyt muutenkin, että tavoite täyttyy? En mä tiedä, vähän ehkä muutettiin kesällä reenaamista, mutta aika semmoisia, ei nyt samoja hommia, mutta reenannut aika hyvin omasta mielestä ainakin ja katsotaan nyt, miten Jaskan putti on auttanut, että sen näkee kaudella. Nyt näissä harjoituspeleissä ja CHL-peleissä on mukavasti tullut tehopisteitäkin ja pelaaminen on ollut hyvä, niin miltä se pelaaminen itsestä on tuntunut? No ihan hyvältä on tuntunut, että meillä on ollut ihan hyvä kenttä tossa. Että totta kai nyt on muutama semmoinen vähän huonompi peli tullut, mutta niitä varmaan tulee kaudellakin, että pitää koittaa pitää koko ajan sitä tasoa, ettei kauheasti notkastelisi, että se on ollut mulla haaste ja sitä mä viime vuonna yritin jo parantaa, että katsotaan miten tänä vuonna onnistuu. Niin, pian alkaa liigakin sitten, niin kuinka se ruokkii itseluottamusta nämä onnistumiset ennen liigakauden alkua? No en mä tiedä, että se on varmaan vähän eri peli sitten liigassa, että pelit vielä vähän kovenee tosta, että nyt on ollut harjoituspelejä, mutta että kyllähän se nyt ainakin silleen, että saa jotain aikaa on huomannut, mutta kyllä siellä pitää varmaan vähän enempi sitten ihan liigassa, että siellä pystyy myös tulosta tekemään. Omat vahvuudet ja mitä lupaat tuoda joukkueeseen? Omat vahvuudet. No en mä tiedä, että onko mitään semmoista ihan hirveätä vahvuutta. Teen kiekon kanssa pelaamista ja koitan tuoda hyökkäyspäähän onnistumisia ja tuommoista, että ei kai siinä. Usein on kysytty, että minkälaisia metodeja pelipäivänä on, niin mitkä sun metodit on pelipäivisi? Ei kai mulla sellaisia. No eiköhän ne jää omaan tietoon semmoiset, että ne on henkimaailman juttuja. No niin, sitten kun pian liiga alkaa ja fanit on kanssa isossa roolissa mukana, niin loppuun Arttu Ilomäen terveiset Tapparan faneille. Ei mitään. Tehdään hieno kausi tästä ja tulkaa halliin, niin varmasti kaikilla on mukava. Kiitos.